jotain. Siellä joku harjoittaa vissiin joo. Petaari toi. Ei se muuten sutista ole. Jätkien pelit tuli tässä. Ei se, kato kun se lämpöinen, ei se jaksa mennä. Se menee aina silleen, että aamulla, kun nyt noin alkuun, niin se jaksaa mennä vielä kolmosen, mutta sitten kun se vähän lämpöinen, kun se seisoo hetkeä, se jaksaa enää kolmosen mennä vittu. Onks tossa vielä syynäri?